tietysti tätä niin kuin analyysiä valtavasti, mutta myöskin niin kuin screenattu, että mitä pelejä maailmalla on pelattu, mitä twittiin tulee pelejä kerran viikossa. Niin ihan niin kuin sitä screenausta, että joku avausuutus, minkä hän on keksinyt, ettei joku just pelannut sitä. Tätähän tapahtui tietysti koko ajan. Siinä vähitellen niin kuin hiilaantui sekin, että alkuun niin oli vaan silleen, että tutkikaa tätä muunnelmaa ja pankaa se chessmace. Niin, ei ollut sovittu, että niin kuin miten niitä kommentoidaan. Mutta vähitellen syntyi sitten se yhteinen kieli, että valkea on vähän parempi ja musta voi kiduttaa sitä ikuisesti. Tyyppisiä asema-arvioita tai sitten jotain, mitä muuta sitten olisikaan. Kasimilla oli paljon ajatuksia, ideoita, sitä niin kuin huippupelaajan mentaliteettia. Ja sitten tietysti saatiin tämmöisiä niin kuin peruskäyttäytymissääntöjä, että kun Gangulu tuli yksi aamu 10.45 paikalla, kun ne 30 piti olla, niin siitähän täytyy puhuttaa. On ihan silleen ihmeessä, että miten niin, tässähän mä olen. Se on just sitä, mitä pitäisi olla joka paikassa, mutta se ei tullut kaikille mukaan. Niin. Näin. Meillä oli firmassa semmoinen jätkä, joka pani ovet kiinni. Sanoi, että meillä alkaa kokous näin ja sitten sinne ei enää pääse. Seuraavan kerran kun ei tuu, niin ei ole enää firmassa. Niin. Joo. Tässä on paljon menetelmiä. Joo, kyllä. Paljon sieltä meni tietysti hukkaan, koska kaikki muunnelmat, mitä tutkittiin, niin ei ne sitten tasoittanutkaan tai eivät antaneet etua. Ja mitä syvemmälle niin muunnelmia katsoo, niin sen enemmän sieltä aina löytää. Et sitä niin toistoa, niin aina löytyy hiukan enemmän. Nyt on tietysti tämmöinen vähän kiusallinen asia, että kaiken maailman sivumuunnelmia, lentokambitteja ja muita, täytyy sitten tietysti myöskin tutkia, koska sitä niin kuin osaamista vuosikymmenien pelaamisen kautta ei ollut sillä tasolla kuin MM-ottelussa olisi pitänyt olla, kun hän oli E4-pelaaja kuitenkin. Myös Dame Gambitin, hyväksytty Dame Gambit ja he tutki jonkun matkaa, mutta totesivat, että ei sillä tasolla. Sori, ei tätä voisi käyttää. Ja vahva valkeen joku. Ja vahva valkeen. Valkeen saa aina, jos tietää mitä tekee. Sori. Tämä minusta tuntuu niin ihmeelliseltä, että jos pannaan semmoinen asema, missä mustilla on vahva kone ja se syö ja ottaa daamikampiitin vastaan, niin se voittaa. Ei voittaa. Joo, no se on sitten taas niinku toinen tarina. Mä laitan vastaan. Koneiden niin kun pelaamisessa on paljon jännittäviä valioita. Niin, mutta jos ihminen pelaa konetta vastaan, no, niin kone ottaa daamikampiitin vastaan, niin jos pannaan Carlsenin vastaan 10 pelin otteluun, niin Carlsen häviää. Se voi olla, joo. Ei kun ihan varmaan. Verkan käytti paljon juuri nimenomaan vastaanottoa daamikampiitin. En käyttänyt moni muu. Moni muunkin on käyttänyt varmasti, mutta kyllä sinne ei suunnitelma. Mutta toi varmasti tarkoittaa sitä, että hän ei halunnut pelata. Niin ja siis he eivät löytäneet tasotusta muskelin vastaanotossa daamikampiitissa täällä menetelmissä, mitä he käyttivät. No mutta ei kai millään löydäkään tasotusta, jos valkea pelaa parhaalla tavalla. No kyllä löytää, mutta mistä? Tiedetäänkö se? No siis sillä tasolla kuin mitä nämä MM-ottelijat sen mieltää. Niin sillä tavalla löytyy tasotukset slaavilaisesta Minsasta. Daamiintialaisesta, mitä on sen verran hyvä pelata, että ihminenkin pystyy pelaamaan. Niin, siis sillä tavalla kuin valmistaudut MM-ottelua. Tällä menetelmistöllä. Niin Daamigambitti ei kelpaa. Sillä ei saanut riittävää tasoa. Saatpa nähdä, niin MM-ottelussa vielä Carlsen pelasi skandinaavista. Niin, pelasi joo, kyllä. Niin, yksittäisessä pelissähän voi pelata niin kuin kovinkin kummallisia asioita. Niin, ja saa nähdä, että ei siitä kukaan mitään pelasi. Skandinaavistahan pelasi Anand 95 Kasparilla vastaan ja onnistui erinomaisesti, vaikka juuri sen pein kyllä hävisikin, mutta avaus olisi aika loistavasti. Niin. Kasparilla ei ollut mitään valmiina siihen, mitä tuntuu.
niin sehän nyt on mun mielestä just tämä yksi pointti, että pitää löytää semmoisia juttuja, joista toinen ei ole kerta kaikkiaan niin tullut ajatella. Joo, sittenhän niillä oli tämä ongelma, että mitäs jos Kramnik pelaa Anandin vastakampiitti ja alkaa avata itse E4, mitäs sitten tehdään? Niin, tai C4, tai B3. Joo, no B3 on ihan jees. C4llä, joo, kyllä. Se on helppo. Mutta C4 on lähinnä niin tunnustellut se, että mihin mennään sitten siirtovaiheella. Niin, valtaan kertaa siihen kuin sitten E5. Niin, paitsi jos tulee E5. Ollaan erityyppisissä asemissa, mutta tämä on myös semmoinen hyvin todellinen kysymys, että jos Kramnik alkaa käyttää samaa lääkettä, niin alkaa pelata E4. Mitä sitten tehdään? Ja he valmisteli sitten lohikäärmeen siihen. Lohikäärme oli se ase. Joo. Joo, mä oon kattonut esimerkiksi yhden pelin, missä se on vain nopeita peliä, missä Anand pelaa mustilla pelaa lohikäärmettä Dragananda vastaan. Mm. Niin tekee siitä ihan siitä. Niin, joo. On se tietysti johtuu siitä, että hänellä on vuosikymmeniä enemmän kokemusta. Niin, mutta myös siitä. On siinä aika hyvä. Lohikäärme on aika vaikea avaus sit kuitenkin. Siis kaikeksi onneksi niin Kramnik ei sitten pelannut 1-4, koska meillä oli sitten semmoinen niin kuin sopimus, että kun MM-ottelu on ohi, niin valmistelut on kaikkien omaisuutta. Niin niitä lohikäärmevalmisteluita sitten käytettiin muun muassa Dresdenin olympialaisissa paria jonkun aikaa myöhemmin, ja ne valmistelut ei kestänyt siellä niin kuin vahvoja suurmestareita vastaan. Että se Kasin pelasi 3 peliä näitä valmisteluita lohikäärmet ja sai niissä puoli pistettä. Ja homma meni aivan niin kuin näkeen, mutta se ei sitten niin kuin tätä MM-ottelua pilannut. No joo, Anandilla on sitten, siis niin kuin todettiin, niin siinä Madridin kieppehillä Collado Mediano. 50 kilsaa Madridista sitten toinen tai kolmas koti, miten sen sitten lasketaan. Ja tämän Saksan leirin jälkeen ja Bilbao Masters-turnauksen jälkeen, missä muuten olin paikalla itsekin, koska siinä pelattiin Eurocup samaan aikaan samassa tiloissa. No siellä kuvia Anandista. Tietysti hyvä pelata siinä mielessä, että on niin kuin tuntumaa siihen kovaan peliin. Sehän oli tosi kova tasoinen turnaus, siinä ei ole kovin montaa pelaajaa ollut. Mutta niin sitten kun ei oikein voi käyttää niitä uusia aseita kuitenkaan, niin se ei mennyt sitten silleen kauhean. Ja Espanjan leiripätkään sinne tuli toi Nielsen mukaan ja sitten sinne kutsuttiin Kaasen pelaamaan Blixia. No ei nyt ihan näin. Siis tekemään avausvalmisteluita ja testaamaan näitä avausmuunnen ja pikapelin keinoin. Ja Kassian pystyy ampumaan useamman niistä muunnelmista aika reijäiseksi jo silloin, ollessaan 18-vuotias. Ja tämä oli niinku erittäin tärkeää palautetta sitten Anandille, että niinku missä hänen ymmärryksensä ei ole riittävä tai missä muunnelmassa saattaa olla jotakin todellista on. No siis lähinnä se, että ne ei ole niin kuin, vaikka ikään kuin tietäisi kaiken, niin ne asemat ei ole sellaisia, jotka on niin luontevia ja sieltä on myös se, että se sopii siihen, mitä on koko elämänsä pelannut. Joo. Kasim Canon, vaikka hän oli entinen FIDE maailmanmestari, niin hänestä ei ollut Blixin vastusta Anandille. Anand niin kuin voitti lähes tulkoon jatkuvasti. Täällä oli niin kuin urheilua, aika paljon niin fyysistä urheilua myöskin. Peter Heinen Nielsen on sellainen kaksilöfriimin jässikkä, niin se pystyy osoittamaan Kaasenille, että koolla on väliä tietyissä urheiluissa. Mitä urheilua Anand harrastaa? Krikettiä? Korista, niin siellä pelasi muun muassa ja kudista. Mun mielestä Anand ei ole yhtään niin kuin atleettityyppi. Ei sillä tavalla. Siis hyvä kuntoinen kaverihan se on. Se ei ole semmoinen. Niin kuin ei ole sen oloinen, että voisi kuvitella joku maili kädessä. Niin, joo. Ehkä. Kyllä.
mustilla avausvalikoimaksi, niin se meni erityisesti niin kuin Meranoon ja Botvinnikkiin. Sitten, että jos valkea pelaa lähetti G5, sitten tämä vaan Botvinnikkiin kaikessa rauhassa. Sitten varauduttiin Ninsoon ja sitten tuohon Dame Gambitin viimiläiseen, Viennan unelmaan. Ja valkealla päähuomio oli sitten slaavilaisessa ja Dame Gambitissa. Tämä oli niin ne pääasiat. Näillä lähdetään. Ja sitten oli paljon hirvittävä määrä nyansseja. Sitten oli vielä kolmas. Alkoi MM-ottelu lähestyä ja heillä oli noin 50 peliä aikaisemmin pelattuna Anand Kramnik, josta 80% oli päättynyt tasan ja voitoissa Kramnik johti 2. Et aika tasaista sitten käytännössä kuitenkin. Ja viikkoa ennen kuin matsi alkoi, niin he sitten siirtyi Bonniin ja oli sitten Hiltonista yhdestä kerroksesta koko siivi varattuna, että olivat sitten niin sillä tavalla hyvin rauhassa siellä. Ja 2 päivää ennen ottelu stressitasot sitten alkoi nousta. Sattumalta törmäsivät Peter Lekoon siellä. Kramnikin tiimissä oli sitten sen lisäksi Rublevski ja Pressinet, jotka oli kaikki E4-pelaajia siihen aikaan. Tarvitaanko lohikäärmettä? Oliko pareille Kramnikin? Ei. Ei tässä. Oli aikaisemmin. Oliko nyt tuotu hämäys tarkoituksessa? No joo, hämätä joo. Tämä on niin monisäikeistä peliä, että. Seuraavissa olympialaisissa Leko totesi Anandin tiimiläisille, että katso teidän peliänne, että mitä valmistelitte tähän Kramnik-otteluun. On jälkikäteen nähdäkseen sitten. Peliaika oli meille vähän nyt tänä päivänä vieraampi. 2:40 siirtoa, 1:20 siirtoa ja varttitunti loppuun. Ja inkrementti alkoi siirrosta 60. Että ollaan niin erinäköisessä maailmassa ollut 12 vuotta sitten. Ja Anandille ei se niin hirveästi ero ole nykyisestäkään. Tietysti nykyisen jälkä on vähän lyhennetty. Mutta nyt esimerkiksi tämä ehdokasturaan sisään on niin 1:30-40:50 seuraava 20 ja taas. Ja inkrementti alkaa ekassa. Siinä on merkittävä ero, mutta ei ole niin valtavaa eroa. Se on mielestäni iso ero siinä, että se inkrementti alkaa olla siinä spuiskin. Se on se, tavallaan sudden deathia. Se on erittäin tärkeä. Kellään sellaista tietoa, että jos otetaan tuonne 2700 on suurmestaripeli, niin mikä on nykyisin keskimääräinen pelin kesto siirroissa? En ole kattonut, mutta sen varmaan voisi... Mitä sitä kautta pääsisi kiinni, mitä on istunut? Toki. Google vastustaja voi uudestaan. Ei, mutta jos se olisi näin, että otettaisiin yhden turnauksen kaikkien kestot ja katsottaisiin, kuinka paljon siitä tulee niin kuin käytettävissä olevaksi ajaksi. Kyllä, kaikki tiedossa on. Se olisi puntarointimahdollisuus siihen, että minkälaisia aikoja tarvitaan. Mutta kun se on itse asiassa ennusteen, kun on jotain, että se vaikuttaa siihen. Joo, mutta kyllä sitä korrelaatio löytyy. Joo, tai jonkinlainen. Joo, tuli ensimmäinen peli Anand Mustilla. D4, D5, C4, C6. Kaikki yllätykseksi C-lyö D5. Slaavilaisen vaihtoehto. Vanha Hurskihan sanoi, että pelaa sitä on helppo pelata pitkän aikaa, ei tarvitse tietää mitään. Siinä on puolensa, mutta nyt ollaan MM-ottelussa. Vähän sillä tavalla Kramniksi pystyttävässä oli eka peli, siinä vielä kokeilut. Ekassa pelissä Kramnik vähän testasi jo, että missä mennään. Ja Kramnikilla oli uutuus varattuna, joka oli tuo 14 daami B4. Sitten, toi nyt tuosta 17 siirron jälkeen asema, niin Kramnikilla on sotilas enemmän, mutta valkeilla on tämä tornipatteri täällä, eriväliset lähdet. Niin tämä on niin tasa-asema. Sitten kuitenkin, että se, että tässä on pelattu A5, on ollut erittäin tärkeä siirto, koska sen jälkeen tämä on tasan, ilman A5-siirto, valkeilla on sitä pientä
mitä Kramnik nimenomaan haluaa, jauhaa. Onko tuo A5 semmoinen, että se ottaa muutamat sotilasasemat tuolta daamisivustolta pois valkeen? Joo, nimenomaan. Vaikein tiedetä sen jälkeen daamisivustolta. Torkeilla C-pahteen ja sitten sen jälkeen. On hirveen lähellä sellaista asemat, että valtion on pakko vaihtaa torret ja sitten ollaan sotilasta enemmällä loppupelissä, jossa ei voi kuitenkaan yhtään mitään. Niin. Mutta ilman avitta, niin sama asia saa aivan eri. Niin, silloin se kerkeisi ilmeisesti itse tulkata P4 tai jotain. No nimenomaan, totta kai se edelleen on teoreettisesti tasapeli, mutta hirveän paljon vaikeampaa. Tai virhemarginaali on hirveän paljon pienempi. Entisessä kritisoitiin tätä Kramnikin avauskuvan valintaa, että hän antoi valkeen pois, mutta tämä oli itse asiassa niin tuon kirjan mukaan ja niin kuin loogisesti hyvä yritys, että pelataan tähän sivutunnelmaan uutuus valmisteltuna, jolla pitäisi päästä asemaan, jossa pieni etu, joka tykkää jauhaa, niin kahta asemaa. Se ei vaan onnistu. Kramnik oli valmiina ja A-viitonen oli hänen avaustiedostoissaan ja hän sen muisti pelivalmiina. Sillä tavalla niin kuin oltiin ajan tasalla. Toinen peli. The Hammer. Tässä vaiheessa Anar teki niin kuin tiimille jo selväksi, että unohtakaa se ohikäärmeet ja kaikki muut sen tapaiset asiat. Meni pelin jälkeen salille ja tiimi aloitti valmistelut. Ja päivällisen jälkeen, nyt niin kuin eka peli valkeilla, tulee ekan kerran se D4. Niin, pari tuntia muunnelmien kertausta varauduttu Grünfeldiin, joko 7 lähetti B5 sakki tai 5 daami B3. Slaavilais